Rukapalvelu tekee matkailijoille palveluja. Ja ehkä semmoinen meidän suurin palvelu on se, että me pystymme tekemään tämmöisiä kokonaispalvelupaketteja, johon yhdistetään meidän omia tuotteita, mutta meidän yhteistyökumppaneiden ja alihankkijoiden tuotteita myös. Ja nimenomaan tämmöiselle isommalle kokonaisuudelle on sitten tarve ja siihen me ollaan erikoistuttu. Kun tänne saavutaan, niin me ollaan lentokentältä hakemassa porukkaa. Me otamme porukat vastaan ja sitten meillä on majoituspalveluita. Me voidaan varustaa nämä saapujat retkiä varten. Meillä on ruokapalveluita. Sitten meillä on ruokailuja näiden ohjelmien yhteydessä maastossa, joko siellä kokkien tekemänä tai sitten retkien aikana asiakkaiden ja oppaiden yhdessä tekemiä. Hyvin monennäköisiä palveluita. Ollaan joka päivä valmiita ottamaan ryhmiä vastaan ja meille itse asiassa joka ainoa päivä vuodesta on ihan yhtä tärkeä ja oikea päivä saapua tänne vieraaksi. Tänään kuvatut ohjelmat ovat niin sanottuja joulun ohjelmia. Ja kaikissa näissä jouluohjelmissa on tärkeänä justiin tämä perheen täälläolo, lasten ja vanhempien yhdessä toimiminen. Ja kun katselee sitä porukkaa, niin kyllä ne kaikista riemukkaimmat kiljahtelut tapahtuu tuolla pulkkamäissä ja rekikyydeissä ja jännitystä kun halutaan, niin sitten mennään haskikoiran kyytiin ja siellä riemusta kiljuen sitten katsotaan koirien juoksua ja monenmoista lomakokemusta. Ja näitä jouluajan ohjelman viettäjiä on täällä tuhansia.